oli 99-98. Silloin oli jo silleen, niin kuin, että kiinnosti suunnattoman paljon. Eka lentokenttä jo, se ei ollut vielä silloin 2005, kun ajoin ekaa kertaa, niin se ei ollut mikään niin kuin mailin matka, se oli joku 1800 metriä sinne. 2016 elokuussa ajoin 318 kilsaa. Tässä oli mun mielestä 49 miljoonaa. Mutta tämä ei ole semmoinen, niin kuin, voi sanoa, että aika monessa kohtaa, mitä kävin katsoa, niin missä on mun mielestä niin kuin liian, se on tehty liian kapeaksi ja pitkäksi. Tämä, niin kuin, tämä maalanto varmasti on. Just tämä esimerkiksi, että on aina tämä niin kuin, leveä ovi ja mitähän tämä nyt tehdään. No tietysti tuo lämmitystekniikka on yksi, ja sitten niin kuin kaikki on niin kuin aika niin kuin nykyaikaisin tästä valaistustekniikkaa tuli niin. No, siinä kuitenkin se tuli mieleen tämä, tosiaan tämä hintapuoli, että, jotta onhan näillä tietenkin hintaa, mutta toisaalta sitten onhan tämä niin kuin, toimiihan tämä semmoisena sijoituskohtana. Eli niin kuin alusta pitää semmoinen niin kuin, siihen omaan tuotteeseen kiinnostunut asenne, että se kiinnitti huomioon, että se niin kuin, huomasi, että se on niin kuin aidosti varmaan mukana tässä asiassa.